Mä päädyin tähän tehtävään sillä tavalla, että mä osallistuin semmoiseen käsikirjoituspajaan, johon mä kirjoitin kaksi käsikirjoitusta ja toinen niistä sitten valittiin. Ja sitten ensin mua vähän pelotti, että mä oikeasti ohjata tätä, että kun ei ole päässyt kokeilemaan sitä aikaisemmin. Ja tämä on niin iso projekti kuitenkin, mutta sitten mä kuitenkin päädyin siihen. Tämä elokuva kertoo vanhasta yksinäisestä naisesta, joka joutuu pois mukavuusalueeltaan ja kohtaa uuden ihmisen, johon haluaisi tutustua paremmin, mutta esteenä sille on tämän päähenkilön aika ujo luonne. Mä sain idean tähän käsikirjoitukseen sillä tavalla, että mun toi luokkakaveri Maria, joka myös leikkaa tämän elokuvan, niin teki koko talven niin kuin oppitunneilla semmoisia origami ja kerran mä varastin yhden niistä itselleni ja laitoin sen mun vihon väliin, ja sitten mä löysin sen sieltä myöhemmin, ja jotenkin sitä kautta mä sitten keksin sen Juonen kanssa jälkituotannossa. Mä istun paljon editissä ja olen mukana tuossa leikkaamisessa ja itse myös leikannut yhden kohtauksen. Ja sitten muuten mä niinku seuraan kaikkien muiden työskentelyä, että mä oon ollut mukana myös musan tekemisessä ja sit värimäärittelyssä. Kuvausten ulkopuolella tuolla Lovisassa me varsinkin tota illalla tehtiin paljon origameja, koska niitä piti tehdä ihan älyttömästi ja me ei oltu tehty niitä tarpeeksi tota sitä lavastusta varten ennen kuin me lähdettiin sinne. Ja sitten me kaikki opeteltiin tekemään niitä origami ja mäkin tein varmaan joku 30 kappaletta ainakin. Kaikista mukavinta tässä projektissa oli päästä just harjoittelemaan sitä ohjaamista. Tämä on ollut tosi opettavainen kokemus, että on tosi onnellinen, että lähdin mukaan niin kuin tähän. Mä haluaisin kovasti isona tehdä töitä elokuva-alalla, joko ohjaajana tai käsikirjoittajana tai sitten ehkä kuvasuunnittelijana. Mä nautin tosi paljon tästä projektista ja mä sain kokoon tosi hyvän työryhmän, jossa on tosi intohimosta ja taitavaa porukkaa ja musta tuntuu, että tästä tulee hyvä leffa.